Salatut elämät. Ma viiva p. La 13.3. seemore.fi. Kello 13.00. Ismo aikoo haastaa Lassen oikeuteen. Kari kämmää kännäämällä taalas pissen lanseeraus tilaisuuden saaden Sallan maja talonkin vaikeuksiin. Silloin kuvioihin saapuu Sindy, joka haluaa Sallan yhtiö kumppaniksi. Gunnar, Sabrina ja Monika menevät Laurin virittämään ansaan ja päätyvät jo ennestään vangittuina olevien Aaron ja Jutan seuraan. Elinan uusi virtuaaliavustaja alkaa käyttäytyä pelottavan oudosti. Noelkin joutuu käymään kotona rauhoittelemassa Elinaa. Mitä tilannetta Noelin kanssa napit vastakkain oleva Aino käyttää kierosti hyväkseen. Pihlaja kadun rappu käytävässä on liukasta, mutta se synnyttää sitäkin enemmän kitkaa kaverusten Ismon ja Lassen välille. Lasse, näet, luulee seljälleen lentäneen Ismon kaatuneen vain leikisti, eikä jää auttamaan tätä. Ismo pahoittaa tästä mielensä siinä määrin, että päättää haastaa kaverinsa oikeuteen. Salatut elämät lauantaina ja sunnuntaina. Sama aika.